Juu, hei kaikille. Mä oon Samuel ja mä haluaisin jakaa teidän kanssa yhden unen, minkä mä näin ja minkä mä uskon saavani sen. Ei täyttä varmuutta, mutta mä uskon, että mun kannattaisi jakaa tämän teidän kanssa. Eli ennen tätä yötä, ennen sitä kun mä menin nukkumaan, mä olin tehnyt syntiä, mä olin katsonut pornoa ja niin, ties mitä mä oon tehnyt. Ja keskellä yötä mä heräsin ja mulla oli kamala syyllisyyden tunne. Ja mä menin sitten, kävin veskissä, niin mulla oli vesällä. Ja kun tuli takas sänkyyn, niin mä luin raamattua ja menin takas nukkumaan. Mä olin siis mun kaverin kanssa, yhden kaverin kanssa Viisulahdessa. Tai ei Viisulahdessa. Ei. Jos ei. Ja yhdessä paikassa joo. Niin. Kun mä nukahin, niin mä näin uneen ja se meni näin. Mä olin mun äidin ja mun siskoni kanssa tai sitten mun tuleva vaimoni ja meidän tyttäremme kanssa jollain saarella, mikä oli vaan hiekka, missä oli vaan hiekka. Ja sillä saarella oli vain ja ainoastaan yksi futuristinen pilvenpiirtäjä. Siis se oli ihan meidän selämme takana pari kuin 50 metrin päässä. Ja meillä oli semmoinen joku laatikko, mikä sitten tippui mereen. Joten mun piti mennä, mä hyppäsin sinne mereen ja otin sen laatikon sieltä. Nostin sen tällaisella rannalla. Ja siis siinä oli muitakin saaria. Täysin samanlaisia saaria. Mä näin vain yhden, mutta mä uskon nyt, että niitä saattaa olla enemmän. Niin mä olin siinä minun vaimoni ja minun tyttäreni kanssa tai mun äitini ja mun siskoni kanssa siinä. Siskoni kanssa, joka on tällä hetkellä noin 9-vuotias. Kohta täyttää 10. Ja sitten mä katsoin siellä toiselle saarelle. Mä näin siellä sieltä oli todella iso niinku savu. Ja sen jälkeen mä näin sen räjähtävän, sen saaren. Ja se toisenkin pilvenpiirtäjän. Ja kaikki juoksi sinne suojaan. Se pilvenpiirtäjän pääovi oli noin 50 metrin päässä meistä, niin me kaikki juosti. Ja siinä kun mä juoksin, mulla kävi mielessä semmoinen lause, että 1/1000 tulee selviämään. Ja sitten kun me päästiin nyt rakennukseen, niin me kuultiin valtava pamaus. Ja se koko lattia jysähti ja me kaikki vaan tiputtiin jonnekin, ei ollut vielä laskeutunut. Minnekään tätä tämmöistä. Me vaan ei vajottu, mutta niinku se lattia vaan se vaan niinku räjähti pois ja me tiputtiin siinä alas jonnekin. Alas jotain ihan kuin jotain kuilua alas myös. Niin me tiputtiin ja sitten yhtäkkiä, mä en nähdä varma, niin yhtäkkiä mun kohdalle, mun alapuolelle tuli semmonen kivipylväs, mikä otti mut sitten kiinni, että niinku mä laskeuduin sille. Mä olin se kiinni, että niin. Mut ennen sitä mulla kävi vielä mielessä, että mä olin oikeesti peloissani. Mä tunsin olevani oikeesti peloissani ja tunsin sen. Mä ajattelin, että se oli ihan totta. Että hei, mä tipun nyt kuolelle. Mulla oli semmoista nopeaa jännitystä, että mun jalat murtuu ja kaikkea tämmöstä. Niin sit kun mä tulin siihen, niin mä
mun kävi mielessä, että nyt on aika, nyt mun on aika valita Jumalan, hyvän Jumalan ja saatanan välillä, maailman ja Jumalan välillä, että kumpaa mä menen, kummalla mä elän. Ja sen jälkeen mä heräsin aamulla. Mun äiti oli pistänyt mulle tämmösen tämmösen nukkumaanmenoajan, että mä käyn avautuu 8. Niin kello oli vähän noin 8. Mä katsoin mun puhelinta. Siellä oli ilmoitus Iltalehdestä. Ja kun mä avasin sen, niin se näkyi, että maan ytimessä tapahtuu jotain outoa. Niin mä en voinut katsoa sitä tai mitään tämmöistä, koska se oli kiinni. Niin mun piti herättää mun kaveri, mä kerroin sille tämän koko jutun. Ja sitten hän katsoi hänen kännykältä, koska hänellä ei ollut semmoista asiaa kuin mulla. Ja me luettiin sen ja me oltiin se, että hei, tää ei ole mikään tämmönen normaali. Ja niin vaan tää oli ihan Jumalalta. Mä uskon, että tää oli Jumalalta. Niin. Tää oli kyllä, tää oli puoli vuotta sitten, koska mulla on ollut alamäki ja mulla on ollut ylämäki ja mä oon ollut tipan lähellä, että mä olisin luovuttanut, mutta mä en ole luovuttanut, koska mä oon tässä kertomassa tätä. Niin, voisitteko, no kun mä en oikein tiedä mitä tää tarkoittaa, niin mä toivon, että te kertoisitte minulle kommenteissa, että mitä tää voisi tarkoittaa. Että mä tietäisin, mitä mun pitäisi tehdä. Ja mä toivon, että kaikki, ketkä katsoo tän, niin ottaa tämän asian tosissaan, että aikaa on vähän. Ja pitää miettiä sitä, että kun me ollaan tässä, tunnetaan Jumala, tunnetaan se totuus, ollaan taistelemassa siinä. Ja pitää vähän miettiä, että aikooko siitä asiasta kertoa muille, että tämmöinen asia on. Koska aikaa on vähän ja pitää oikeasti kertoa tästä muillekin, ettei tule semmoista, että kun sä oot menossa taivaaseen, niin toinen sun kaveri menee helvettiin sen takia, että sä juuri sä siinä et kertonut hänelle siitä, mitä sä teet, mihin sä uskot, miksi sä oot just tommonen. Tän siis, mä vaan näin yhden videon tästä ja siinä missä yksi äijä huutaa yleisöön ja on sen, mitä sä tekisit, jos kun sä oot menossa taivaaseen ylös portaan, niin toinen menee helvettiin ja kysyy sun, että miksi sä et kertonut tätä mulle, miksi sä olit hiljaa, mulle valehdeltiin tästä asiasta ja mä uskon, mutta sinä tiesit totuuden, miksi sä et kertonut mulle, mitä sä siinä tekisit. Kun mä näin ton videon, niin se iski mua kuin mikä ja mä toivon, että ei tämmöstä tule. Ja mä haluan rukoilla sun puolesta mukaan katsomaan. Jos sulla on jotain ongelmia elämässä, jos sulla on jotain ongelmia tällä hetkellä elämässäsi ja haluat niiden puolesta rukoilla, niin tässä on nykyään ei ole hirveästi, no mä itse tiedän, mutta ei ole hirveästi tämmöistä, että joku koululainen, kyllä saattaa olla, mä en mitenkään, mutta se harvenee ja harvenee. Se on sääli oikeasti. Keskitytään Jumalaan ja rukoillaan. Jumala, kiitos siitä, että jos
voi, että se on varjelta mitä kaikille päivänä. Koska ilman sua kaikki asiat olisi paljon paremmin. Mä rukoilen Jumalaa nyt, että kuka ikinä katsoo tätä videota toisaalta puolelta screenia. Mä rukoilen Jumalaa sut. Tuo häntä sinulle lähemmäs. Opeta hänessä. Jos teillä on jo suhde, sellainen hyvä suhde, niin mä rukoilen senkin puolesta, että se pysyisi, että se paranisi. Ja että Jumalassa antaisi tälle ihmiselle ja kaikille muillekin ihanan, onnellisen elämän sinun kanssa, niin vaikka tulee niitä ylä- ja alamäkiä, niin Jumalassa antaisi heille sen. Mä rukoilen Jumala, suojele heitä kaikilta riippuvuuksilta, varsinkin tältä pornoriippuvuudelta, peliriippuvuudelta, sekin on vaan huono siinä elämä. Siinä on vaikeuksia. Ja rukoilen suojele heitä täältä. Ja auta meitä kaikkia seuraamaan sua ja odottamaan sitä, että sinä tulet ja puhdistat kaiken. Kiitos Jumala, että sä odottaisit hetkessä meidän kaikkien kanssa. Ja että me voidaan olla toistemme tukena ja toimia yhdessä, liikkua yhdessä. Kiitos Jumala siitä, että sä annat meidän kaikille rohkeuden todistaa sinusta. Siunaa tää loppupäivä tai milloin tänne joku katsoo. Siunaa tää. Anna kaikille kiva loppupäivää. Sinun nimessä ja sinun veressä. Aamen. Kiitos, että sä katsoit tämän videon ja mä toivon, että tämä vaikutti sulle jotenkin. Mä haluaisin tietää, mitä se uni tarkoitti. Ja mä haluaisin myös kuulla erilaisia todistuksia. Voitte kirjoittaa kommentteihin todistuksia. Mä voin kertoa niitä muille ja mä voin lähettää niitä myös muillekin. Mä voin lähettää niitä myös muillekin. Tubettelee niin kuin minä olen vasta aloittelija tässä. Niin. Kiitos, että sä katsoit tämän videon ja Herra siunatkoon sua, Herra vaaritakoon sut. Herra kirjastakoon kasvansa sulle ja armo. Herra kääntäköön kasvansa sinun puolesi ja antakoon sille rauha. Isän pojan pyhän nimeen. Aamen. Jos tykkäsit tästä videosta, niin tuva messiin ja tykkään tästä videosta. Mut mä pakotan. Ei, siis se on vaan pieni asia. Se auttaa. Se auttaa sitä, että muutkin saa tietää tästä. Ja jos haluat tietää, kun tulee lisää videoita, niin seuratkaa. Tilatkaa ja niin. Mä ajattelin, että mä pistän Discordiin, no, mä en tiedä, miten se asia toimii vielä, mutta Instagramiin mä aion luoda uuden ja mä ilmoitan teille sitten, kun tämmönen on. Mut rauhaa teille ja nähdään. Ja, sori, pahoittelen tästä liian aikaisesta hyvästystä. Jos näitä videoita tulee parissa viikossa, niin joko siellä on hyvä syy, tai sitten mulla on ollut vähän muuta asioita, ja mä en ollut muistanut mitään, vaikka mulla on ollut sitä vapaa-aikaa tähän. Niin muistattakaa, okei. Muistattakaa, okei. Kiitos. No niin, nyt ollaan. Shalom, heippa. Nähdään.